palloa eteenpäin, ja siellä on NATO-boksissa vastassa on Manev. Molemmat siihen palloon liukuvat. Pelaamaan näin tuonne puolustukseen rasitukselle. Manev. Hyvä syöttö eteenpäin, niin kun Jago. Nyt oikealla laidalla paljon tilaa, siellä painaa Alho menemään. Vastassa Maaneven, mukaan tulee myöskin auttamaan Mateo. Ja nyt vedetään siitä tilanteesta Alho kumoon, mutta lähdetään rakentamaan uudemman kerran täältä Tuomari 2 koneen Rasimus ja Maanev toimesta. Maaneve hyvin löytyy Ristola siitä keskellä. Boksissa, niin ei sen jälkeen sitten enää voinut edustaa enää miesten tasolla toista maata. Hetto pääsee pelaamaan oikean laitaan Alho. Alho pelaa eteenpäin. Morelossa vastassa on Maanev. Kova tulee Maanev tuohon tilanteeseen ja suojaa palloa tyylikkäästi siinä rajan yli. Isemmassa Heimonen pääsee palloon. Keskitys lähtee, vaarallinen se on ja siellä pääsee Maanev puskemaan, mutta menee kuitenkin maalin katkoon. Porsele painii siellä Maanevin kanssa ja lopulta siitä tulee oiko. Minä siis Kosta Maanev sekä Mikael Porsel hieman hellyyden osoituksia jakoivat keskenään. Meillä on kaksi tasapeliä ja yksi voitto ja se on tullut vieraskin etelä Kuopion palloseuraa vastaan. Maanev, Kaufmann. Kaufmann pelaa eteenpäin, Vilapoa keskitys lähtee, siellä olisi useampi pelaaja vapaana ja taustalla on Ristola, joka tekee. Mutta kyllä tuo 1-1 tasoitusmaali aika lailla on sytyttänyt joukkueen jälleen kerran. Siellä on Forssell ja Maanev kilpajuoksussa. Sieltä tulee Puutsi miesten takaa ja tyylikäs nousu sieltä.
toimeen. Hienosti sinne pelata linjan taakse, savolainen vaaran paikassa siellä, mutta ei kunnolla osu palloon ja saman tien menee tasapainokin alta ja pallon ottaa Kostamaan. Rasimus ja kamppailee sinä Heidari. Heidari saa pelattua palloa vielä omilleen. Maneve. Rasimus. Maneve saa pelattua boksiin. Heidari todella hyvin pääsee nousemaan. Pelaa sinne keskelle, ei kuitenkaan. Selvästi kyllä, no, väistää tämän laukauksen. Se on tyylikäs laukaus Kosta Moneville.